Tästä piti tulla elintarviketeknologian päättötyöni. Videon piti käsitellä raakamaidon terveysvaikutuksia ja tulevaisuuden näkymiä. Ja juuri kun olimme toipumassa hevosenlihaskandaalista, niin uusi paljastus toi esiin merkittäviä eettisiä epäkohtia. Eipä leipäjuustosta uskois. Leipäjuusto, tai nykyiseltä kauppanimeltään juustoleipä, on hintava, narskuvahko maitotuote, joka on varmasti jokaiselle suomalaiselle tuttu. Mutta mitä leipäjuusto oikeasti on? Eikö se ole tehty lehmän maidosta? Piimää taikka juustoa. Leipäjuusto. Kai se varmaan leivästä ja juustosta on tehty. Ei mitään ymmärrystä. Aivan. Mitä valmistajat meille sanovat? Vesi, suola, maito, suuruste, luontainen proteiinin lähde. Tarkoitetaanko tällä maidon sisältämää proteiinia? Alun alkaen kipinä tähän dokumenttiin syntyi tässä haastattelussa. Sellainen tuli vastaan, kun tein tässä ennakkotutkimusta, oli semmoinen kuin luontainen proteiinilähde. Niin mitä semmoinen on? Puhutaanko me nyt leipäjuustosta? Siinä tuli vastaan jo. Just. Tilannehan on näin, että meillähän valmistaa noin 1400 tuotetta meidän tehtaassa ja vähittäismyyntiin, isoihin ketjuihin, kauppaketjuihin sekä tuonne Eurooppaan. Meillä on valtava määrä tuotteita, mitä meidän tehtaassa lähtee. Okei. Joo, ymmärrän kyllä ihan, mutta pystytkö sen verran valottamaan, että onko se maidosta johdettu juttu, onko se joku lisäaine vai onko se jotain viivatteen tyyppistä eläinperäistä? Joo. Kiitos. No. Asia alkoi haista sen verran epäilyttävältä, että sisäinen journalistini janosi lisää. Pikainen puhelinsoitto Eviraan ja saimme ainakin tavaran toimittajan selville. Leipäjuuston valmistuksen takana on Flora Food-niminen yritys, jonka bisnessektori on hyvin kapea. Se valmistaa vain ja ainoastaan, leipäjuustoa. Meidän piti vähän muunnella totuutta, mutta me saatiin tänne leipäjuusto, en tiedä mikä tämä on, tehdas vai meijeri vai mikä tämä on, mistä se tavara nyt kuitenkin tulee. Me saatiin haastattelu, me ollaan tässä niinku tunti venattu, ei saada kehenkään yhteyttä, tuolla on jotain tyyppejä, mutta niille voi tehdä mitä vaan, voi vaikka huudella. Hei! Anteeksi! Onko siellä ei niinku mitään reaktiota. Että mä en tiedä yhtään. Hei, tuot tulee me ollaan tässä ollut, onko siellä joku? Hei, katos! Onko toi se Anders vai joku muu? Aha! Milläs asioilla sitä liikutaan? Meillä oli Anders Janssonin kanssa oli sovittu. Aha. Aika tyhjä keissi. Se kysyi, jos me saadaan tuolta jatkaa. Ai niin, hei, sulla olisi sitten aikaa vastata ihan pari kysymyksiä. Me käytiin tuolla Suomen ruokatukussa kysyä tästä leipäjuustosta ja siellä jotenkin meni tyyppi hirveän vaikeaksi heti, niin ajateltiin, että jos täällä ei menisi vaikeaksi, mutta näköjään menee. Teettekö te näin aina? Teillä nyt ei ole oikeastaan mitään asiaa olla täällä eikä lupaa kuvautua. Joo. Vittu. Ei näköjään. Menee nyt kumman vaikeaksi. Ei siitä jäi hanska tohon. Sekin jäi. Tälle tontille meillä ei selvästikään ollut enää asiaa. Tämän jälkeen kumpikaan, Flora Food tai Suomen ruokatukku, ei enää vastannut soittopyyntöihimme. Sillat oli poltettu ja arvoitus vielä kesken. Onneksi kokenut kuvaajani ei katkaissut nauhoitusta, vaikka tilanne kävikin kuumana. Tekstari 02 ja salapoliisityömme sai jatkua. Auto kuului teurasalan yritykselle, joka taas toimi alihankkijana tälle leipäjuustoon erikoistuneelle Flora Foodille. Siis minkä takia ylipäätänsä joku leipäjuuston valmistukseen tarvii teurastamoa? En tiedä. Minkä takia? Siis me ollaan nyt, mitä me ollaan? 18 kilsaa suunnilleen menty tämmöistä ihan pikkutietä. Ja siis minkä takia, jos mulla olisi teurastamo, niin mä en todellakaan laittaisi sitä tälleen ihan keskelle, ei mitään. Siis tää on ihan järjetöntä logistisesti. Tuleeko joku vasta? Ei kato, joo. Ei kuvas. Kuva. Kyllä, vastaan tuli tuttu kasvo. Ainakin olimme oikeilla jäljellä.
Katsoimme parhaaksi jättää auton vähän kauemmas ja jatkaa loppumatkan kävellen. Nyt tehdään kuule tosi skandaalijournalismia. Me ollaan nyt tultu tänne teurastamolle, tai en tiedä onko toi mikään teurastamo, kun on niin helvetin creepin näköinen mesta, mutta... Arbe macht frei, sanoo. Suunnitelma on. Suunnitelma on, että... Sitä ei ole. Sitä ei oo. Mennään kattoo, jos siellä on joku. Iltapäivää! Ei me olla nyt hei sinne oikeesti. Luulet sä oikeesti vittu saavas joku haastattelu siellä? Mä sinne oot tulossa. Jatka kuvaamista vaan. Et oo tosi... Tää menee niin överiksi. Jos tästä tulee puliser, niin mä olin sitten paikalla. Kai sun nyt menee. Ota nyt vaan kuvaa. Otan.